Valmistautuu Maxi koirakoista 86, Sara 87, Hukka 88, Kissa. Ja minipuolella Setlanin lammaskoira Grip ja Laura Palviainen Järvenpään agility-urheilijoista on jo pitkälti yli puolivälin tässä ratasuorituksessaan. Seuraavaksi vuorossa tulee numerolla 18 Nemo, 19 Dikka ja katekoiraa ohjaa Laura Palviainen Järvenpään agility-urheilijoista ja Ukolla Veeralle radalta Vitonen. Seuraavana radalle Peru Karvaton koira Valtia ja Maria Heimonen Järvenpään agility-urheilijoista. Valmistautuu 59 Petti, 60 Vili ja 61 Vespa. Jos ei mä huomaa, se olisi mennyt tiedä. Minikoirakoista valmistautuu 18 Nemo, 20 Elli, 22 Mimosa.